Mä oon Sean Hopkins, sä katot kaikki koripallosta kanavaa. Älä unohda laittaa tilaukseen. Moro moro kaikille ja tervetuloa katsomaan kaikki koripallosta kanavaa. Eli mennään suoraan asiaan, koska tänään asiaa on paljon. NBA:llä on lyhyin off-season, mitä niillä on ikinä ollut, niin nyt näitä moveja, joukkueiden siirtoja tapahtuu ihan sairaasti. Mun kaveri just kysäsi multa, että miksi nyt tulee näin paljon näitä tradeja, tradin pyyntöjä, keskustelua siitä, että kuka menee minne. Niin se johtuu just tästä lyhyestä tauosta ja myös siitä, että pelaajat on tajunnut siitä lähtien, kun LeBron James teki sen, että ne voi itse valita, mihin ne haluaa mennä. Vaikka niillä olisi soppari kesken, vaikka olisi mikä tilanne, niin pelaajat pystyy kyllä hoitaa itsensä, mihin vaan joukkueeseen lähes ne itse haluaa. Mennään suoraan katsomaan, että minkälaisia muutoksia siellä NBA on tapahtunut, minkälaisia muutoksia odotetaan, eli minkälaisia huhuja siellä tapahtuu, ja mitä mä henkilökohtaisesti oon näistä liikkeistä ja huhuista mieltä. Ihan alkuun mä haluun puhua totta kai mun lempipelaajasta, Russell Westbrookista. Russell Westbrook pelasi viime kauden Houstonissa, ja sillä oli aika ailahteleva kausi. Et kausi alkoi aika huonosti, sen jälkeen se löysi sen vireen, sit tuli se koronatauko, ja Bubbles ei enää mennyt niin hyvin. Ja mikä nähtiin playoffeissa todellakin oli se, että Hardenin vieressä ja täällä Houstonin taktiikalla Westbrookin heittotaidon heikkous oli koko Houstonille iso heikkous. Ja siksi Westbrook nyt saa paljon Westbrick. Ja sitä dissiä, mitä siitä nyt sanotaan. Mut Westbrook ja itse asiassa Harden myös, mut mennään siihen kohtaan, niin on kertonut, että ne haluaa, että ne treidataan pois Houstonista. Ja mitä tää tarkoittaa? Onks Houstonin tulevaisuus minkälainen ja mihin Westbrook spesifisti päätyy? Westbrookin ei ole niin paljon mahdollisuuksia siitä, että mihin se voitais treidaa. Sen jättimäinen palkka ja tietynlainen pelityyli rajoittaa sen pois tosi monen jengin radarista. Mutta tällä hetkellä on kolme joukkuetta, mistä puhutaan. Yksi on New York Knicks. Jengi tietää, mitä mieltä mä oon siitä. Yksi on Hornets, joka ei sekään musta olisi maailman paras juttu, paitsi että Michael Jordan voisi vähän hypettää Westbrookin. Ja kolmas, ja mun mielestä mielenkiintoisin, olisi Washington Wizards. Nämä kolme jengi on nyt ollut keskustelussa mukana siinä, että pitäisikö Westbrook treidaa johonkin näistä joukkueista, ja niistä on nyt paljon huhuja, että joku näistä ne haluu. Knicks on vähän peloissaan ja sellainen organisaatio, mikä tiedetään, että loput ne varmaan heittää niiden kaikki pelaajat Westbrookissa, mutta tällä hetkellä ne nyt himmailee, eli toivotaan, että Knicks ei tapahdu. Mun seuraajat on sanonut fiksusti, että Knicks olisi sopiva joukkue Westbrookille, että se on niin showtime, sellainen tähtipelaaja, ja niinku osaa viedä yksin joukkueensa playoffeihin ja tällaista, ja sitä Knicks tällä hetkellä tarvii, sitä hypeä, sitä pientä sparklia, koska siitä on vuosi, kun ne on ollut playoffeissa, ja vielä sitä pidempi aika siitä, että ne olisi ollut jotenkin competitive, pystynyt kilpailemaan siellä, ja Westbrook voisi tuoda niille tämän. Sitten Hornets. Hornets on mahdollinen joukkue. Kuulemma Michael Jordan on laittanut ykkösprioriteetiksi hommaa just Westbrook niiden joukkueeseen. Ja mä ymmärrän, ne menetti Kemban. Ja nyt olisi aika saada taas hyvä point guard sinne joukkueeseen. Ja mä uskon, että nämä kaksi, Westbrook on Jordan brändillä. Joten nämä kaksi on muutenkin paljon tekemisissä, että se, mitä Jordan haluaisi, että tapahtuu kentällä, niin Westbrook on hyvin sen välikäsi siinä sen muun joukkueen välillä. Eli tää olisi jopa ihan hyvä liike. Mä vaan en tykkää Hornetsista, niin sitten pitäisi alkaa katsoa niiden pelejä. Mut sit se mielenkiintoisin tapahtuma, elikkä Washington Wizards. Ja tämähän tapahtuisi vaan sillä tavalla, että treidattaisi John Wall suoraan Westbrookiin ja varmaan jotain pikkejä myös joutuisi Washington antamaan, koska John Wall tulee just akillesjännen vammasta takaisin, ei olla nähty sitä pariin, ehkä kolmeen vuoteen pelaamassa, joten uskon, että Houston haluaisi jotain muutkin kuin vaan vaihtaa ne pelaajat tälleen. Tää olisi mielenkiintoinen, koska musta tuntuu, että Bradley Beal ja Westbrook pystyisi pelaamaan tosi hyvin yhdessä. Ja tää on siistin näköinen juttu, että Westbrook ajamassa korille, lähes donkkaamassa jonkun naamaa, kikauttaa Bradley Bealille, pump feikkaa puolustajan, menee sivuun, kolkki, ine, jos ei mene ine, Westbrook on siellä taistelmassa reboundissa. Niin kuin nämä kaksi pelaajaa täydentäisi toisiaan, mikä olisi ihan sika hyvä, ja sit Wizardsille vihdoin taas playoff-paikka olisi mun mielestä
aika lailla taattu. Eli katsotaan, mitä Westbrookille käy. Toivotaan, että se ei mene Knicksi tai Hornetsiin. Mulla on veto tällä hetkellä mun seuraajankaan, että jos se menee, mun pitää hommaa se paita, mihin se menee, ja kirjoittaa siihen, että mä oon fani, sen joukkojen fani ja tälleen. Että toivotaan nyt parasta, että se ei käy, mutta mennään seuraavaan huhuun. Ja seuraava huhu onkin se, mistä puhuttiin jo vähän äsken. Eli James Harden on pyytänyt tradea pois Houstonista. Ja aluksi oli vaan sellainen niin kuin kysymys, että haluatko Harden pysyä, jos Westbrook lähtee, koska Westbrook ilmeisesti halusi pois. Ja sitten se tuli varmemmaksi ja varmemmaksi, että Harden ei vaikuta siltä, että se haluaisi enää pelaa Houstonissa. Että siinä on joku välirikko, joku ongelma. Ja sitten puhuttiin siitä, että Houston hommas Covingtoni ja kaikki muuvei teki, että Harden haluaisi pysyä, mutta silti Hardeni ei kiinnostanut. Ja lopulta se, mikä mulle ainakin varmisti sen, että Harden on lähes menee, on se, että Houston tarjosi sille 2 vuoden diiliä, jos sillä olisi yli 50 miltsiä vuodessa se soppari. Eli isoin vuosittainen sopimus, mitä NBA:ssä oltaisi ikin nähty. Ja Harden sanoi ei. Ajatelkaa, kun teille tarjottaisiin nyt 50 miljoonaa jostain työtehtävästä, että olette silleen ei. Toi varmasti tarkoittaa, että you out of there. Jos 50 miltsiä ei saa suostua siihen, niin ei kyllä saa mikään. Elikkä James Harden on pretty much gone. Ja mihin se on gone? On 2 joukkuetta, mihin oikeastaan olisi mahdollista ja fiksuita Hardenille ja Houstonille liikuttaa se. Elikkä ensimmäinen joukkue olisi Brooklyn Nets. Tais fiksua Hardenille, koska siellä on KD ja Kyrie, sen hyviä ystäviä, ja toi Big 3 olisi ehkä hulluin Big 3, mitä on nähty. Mitä te sanoisitte? Onks KD, Steph ja Clay parempi Big 3 kuin Harden, KD ja Kyrie Irving? Tosta voi keskustella. Mä sanoisin ehkä, että toi Brooklynin Big 3 olisi se vahvempi joukkue, mutta sitten totta kai Golden Statella oli myös Draymond Green. Mut joo, toi olisi hyvä treidi Hardenille ja siksi Houstonille, että Brooklyn joutuisi antaa niille koko penkkivahvistuksen ja aika lailla siihen vielä pikkejä jotain, että ne sais Hardenin, elikkä se olisi hyvä rebuild-mahdollisuus Houstonille. Mut sit taas, jos Houston ei haluaisi niin paljon mennä tuohon rebuild-moodiin ja myös Harden haluaisi löytää vähän paremman fitin itselleen, puhutaan tosta fitistä kohta, niin 76ers olisi tosi hyvä mahdollisuus. Ja tässä tilanne olisi, että suoraan Ben Simmons treidattaisi Hardeniin tai Joel Embiid, mutta mä uskon, että Joel Embiidia tullaan treidaa. Ben Simmons suoraan Hardeniin olisi kyllä hyvä kombo. Kelatkaa sitä Joel Embiid Harden kombo. Olisi mun mielestä tosi paljon toimivampi yhteen kuin Ben Simmons ja Joel Embiid, mutta never know what will happen. Mä haluan puhua tästä Brooklynista, koska porukka on puhunut niin paljon siitä, että jos Harden menee Brooklyniin, jotkut on sitä mieltä, että se on ihan kaos, jotkut on sitä mieltä, että se olisi mestaruusjoukkue, joten mä haluan kertoa, mitä mieltä mä oon. Mä oon sitä mieltä, että se on kaos. Mä oon pahoillani, mutta mä tykkään Kyriestä enemmän kuin keskiarvotyyppi. Mun mielestä se on myös vähän mustamaalattu medias. Ja KD sama asia. Sillä on mun mielestä siistejä näkökulmia ja se, että se vastaa jengille Twitterissä, ei ole pakosti paha asia. Hardenis, musta tuntuu, että se on aika itsepäinen. Se näkee siitä, että monen pelaajan kanssa on pelannut ja kaikki haluu pois. Dwight Howard, Chris Paul, Russell Westbrook, jopa se hyvä ystävä. Ne ei halua pelaa senkaan. Niin miten tuolla se menisi? Musta tuntuu, että Kyrie Irving haluaisi pallon sen käteen. James Harden haluaisi pallon sen käteen. KD on niin lahjakas, että pallo kädessä tai ei, se tulee olemaan paras pelaajasi jengissä, jos se tulee takaisin Achillesjänne vammastaan. Kunnolla niin kuin mä uskon, että se tulee. Mutta toi Brooklyn, niin musta tuntuu, että Kyrie ja Harden beefaisi ekan kauden. Ja siitä syystä ne ei menis, tai ehkä ne menis finaaliin jo. Kyllä ne menis finaaliin, mutta ne ei menis mestaruuteen, sanotaan niin. Ja sitten tokana vuonna, ikävä kyllä, Kyrie pitäisi treidaa, koska kyllä mä pidän Hardenin mieluummin kuin Kyrien, ja Kyriest voi saada hyviä palasia. Tää on miten musta tuntuu, että toi Brooklyn-juttu menis, jos Harden sinne nyt menee. Ja totta kai tää on vaan spekulaatio, mitä vaan voi käydä. Ja nehän vois löytää täydellisen rytmin yhdessä. Elikkä Harden vois pelaa pointtiin, Kyrie vois olla shooting guard, joka tottuu vähän vähemmän pitää palloa kädessä. Kaikkea voi käydä, mut mun veikkaus on, että se joukkue hajois yllättävän nopeasti. Tässä on nyt sellainen tilanne tässä Brooklyn-tilanteessa, että kuulemma Brooklynilla ja Houstonilla on sanallinen sopimus tästä tradeista, mikä tapahtuisi. Sitten pitää kysyä myös, että minkälainen Brooklynin penkki on tämän jälkeen. Että se olisi aikalaisen supertähti valtainen joukkue, jonka penkki sitten menettää näitä johtoja aika paljon. Mutta ei voi tietää. Ja sitten mun kysymys, mitä me ollaan katsottu Friendien kanssa, että miten ne saa palkat toimii. Koska sitten niillä olisi 3 max playeria. Kyllähän näitä
aina pystyy NBA:ssä, ne on niitä pyöritellyt, että ne sai Golden Stateissäkin sen tehtyä. Et en usko, että se lopulta olisi lopullinen ongelma, sieltä löytyy joku pykälä, millä ne saa sen tehtyä. Elikkä Brooklyn Nets kuulemma suullisella sopimuksella on hommaamassa Hardenin. Ja kommentoikaa ihmeessä tonne alas, että kuinka pitkälle Brooklyn pystyisi mennä tällä joukkueella. Ei tietenkään tiedetä, että mitä sinne ympärille rakennetaan, mutta tämän kolmen supertähti kolmikon avulla. Voiko ne voittaa mestaruuden, mennä finaaliin vai onko sitten esim. Milwaukee Bucks niiden edessä? Ja tässä onkin hyvä siirtyä Milwaukee Bucksiin. Milwaukee Bucksilla on nyt todella mielenkiintoinen tilanne sillä tavalla, että Giannisin pitää signaa se Supermax Extension, jos se haluaa jatkaa se joukkueessa. Tai se voi mennä ihan mihin se haluaa muuten. Aika varmaa, että se tekee sen Supermaxin lähes 250 miltsiä viides vuodessa. Pelaajat harvoin sitä declinaa, niin kuin Anthony Davis teki, mutta hei, se teki sen mestaruuksien vuoksi ja saikin sen. Mutta Milwaukee ei todellakaan halua menettää tätä supertähteen nimeltä Giannis Antetokounmpo. Elikkä ne tekee kaikkensa, jotta ne saa pitää sen. Ja itse asiassa ne on jo tehnyt tosi hyviä moveja. Ne hommas Drew Holidayn nyt jo tässä vaiheessa tuolta Pelicansista. Ja tää on erittäin hyvä move, koska se mitä Giannis mun mielestä tarvii on lahjakas point guard, joka ei silti haittaa sitä niiden puolustuspeliä. Ja Drew Holiday on yksi liigan parhait guard-puolustajia ja parhait point guardeja myös. Aliarvostetuin pelaaja liigas mun mielestä. Drew Holiday on todella hyvä lisäys Milwaukee, mutta ne tarvitsi mun mielestä vielä vähän lisää heittotaitoa. Senkin ne hommas. Bogdan Bogdanovic on nyt Milwaukee Bucksin pelaaja. Ja tää on ihan sairas move, koska Bogdanovic pystyy tehdä ite pisteet, se pystyy catch and shoottaa, se on tosi tosi lahjakas pelaaja, jota mä uskotan, että nähdään sen paras vielä tulevaisuudessa. Ja nyt kun se saa näin paljon tilaa, mitä Giannis pystyy sille luomaan ja mitä Drew Holiday pystyy sille luomaan, niin oh my god, tämä jäävä kolmos pelaajana, kolmos tähtenä tässä joukkueessa tulee näyttää meille ihan uusia juttuja. Elikkä Milwaukee Bucksia ei pidä todellakaan katsoa alaspäin. Niiltä voidaan oikeasti uskoa isojakin tekoja. No mä ainakin uskon niihin isoihin tekoihin. Totta kai ne menetti Eric Bledsoe ja George Hillin, mutta molemmissa tilanteissa mun mielestä Bogdanovic ja Drew Holiday on vaan upgradeit näistä pelaajista, ketkä ne menetti. Elikkä very good job Milwaukee. Off-season movit, joita vielä varmasti tulee, alkoi ainakin erittäin hyvin. Tähän väliin mä haluan sanoa tällaisen pienen, joka ei ehkä kiinnostaa koko maailmaa niin paljon, mutta meitä suomalaisia todellakin. Chicago Bulls on nyt kiinnostunut hommaa Kemba Walkerin. Ja tää olisi ihan sairaan hyvä juttu. Tällainen rauhallinen, veteraani, hyvä pukukoppi, point guard varsinkin, pelaamaan Zach LaVine ja Lauri Markkasen keskelle, jakamaan sitä roolia ja näyttää, että kenen pitää tehdä mitä ja missä tilanteessa. Erittäin hyvä move olisi, mut kuulemma Boston Celtics ei ole kiinnostunut niistä asioista, mitä Bulls olisi niille pystynyt tarjoa, ja tää luultavasti ei tapahdu. Mut hyvä nähdä, että Bulls haluaa tehdä jotain liikkeitä, ja mä uskon oikeasti, että tää seuraava Bulls-kausi tulee olemaan yllätyskausi, jopa ehkä playoff-kausi, ja olisi maailman paras nähdä Lauri siellä. Tähän väliin tällainen pikku Bulls-info. Ja sit vielä kaksi jättimovia, mitä on tapahtunut. Elikkä Phoenix Suns on nyt hommannut CP3. Kelly Oubre Jr., Ricky Rubio ja ykköspikki meni tonne OKC:hi ja CP3 meni nyt Sunsiin. Ja tää on erittäin hyvä move Sunsille. Siellä ei ole ollut voittamisen kulttuuri, ei ole ollut kunnon johtaja, ollut vaan tosi lahjakkaita pelaajia niin kuin Devin Booker. Ja mä uskon, että Devin Booker tulee kehittyä 3 kertaa paremmaksi ensi kauden aikana, kun se saa yhden historian parhaista point guardeista ja johtajista vierelleen näyttämään, että miten tätä peliä pelataan, miten tätä juttua tehdään. Erittäin hyvä move Sunsilta, kuulemma Devin Booker oli pyytänyt Sunsilta, että hommatkaa tämä jäävä oli mikä oli. Ja mä ymmärrän sen. Voittamisen kulttuuri, nyt sille aika. Devin Booker on ollut turhautunut Sunsissa jo pitkään. Ja nehän voitti Bubbles niiden kaikki pelit, eli potentiaali on. Devin Booker on se supertähti, mitä ne tarvii. DeAndre Ayton, ykköspikki, joka ei ole vielä ihan puhjennut kukkaa. Mä uskon, että CP3 saa nää 2 tyyppiä näyttää supertähdiltä, eli Devin Bookerin
Primein alkuunsa. Ja DeAndre Ayton tulee näyttää vähän DeAndre Jordanilta CP3:n kanssa. Paljon labs ja hyviä plays. Suns menee playoffeihin, eikä edes 8-seedinä, vaan varmaan 5-seedinä, 6-seedinä, jotain tollasta. Erittäin hyvä move. Uusi johtaja on tullut Phoenix Sunsiin. Niit kannattaa katsoa ensi kauden, tulee olla tosi viihdyttävä joukkue. Ja sitten viime kauden mestari, LA Lakers, LeBron James ja ehkä Anthony Davis. Sehän ei ole vielä sainannut minnekään. Sillä ei ole joukkue tällä hetkellä, mutta me kaikki uskotaan vahvasti, että se menee Lakersiin. Mun Lakers teki ison liikkeen saadakseen AD:n takas ja saadakseen toisen mestaruuden putkeen. Eli Dennis Schröder, erittäin hyvä pelaaja, saksalainen point guard tai shooting guardiksikin voisi kutsua, on nyt Lakersilla. Ja kelatkaa mihin ne treidas sen. Danny Greeni ja ykköspikki. Tätä pikkiä ei olisi tarvinnut, koska luultavasti se rookie, joka sieltä tulisi alhaisena ykköspikkinä, ei pääsisi Lakersin championship runiin mukaan. Ja Danny Green oli niiden heikoin pelaaja playoffeissa, joka sai niinku paljon minuutteja. Eli tää liike oli erittäin hyvä. Schröder averagea 19 pistettä, 4 assistia, 3 reboundia per peli ja tulee saamaan todella paljon helpompaa roolia nyt Lakersissa, kun LeBron ja AD vie huomioon ja sitten Schröder on kolmos tyyppi. En tiedä vielä tuleeko penkit vai starttaako, riippuu ihan siitä, että mihin Rondo menee ja ilmeisesti Rondoa kiinnostaa Clippers, eli sit mä näkisin Schröderin starterina. Mut hyvä move. Nämä kolme pelaamassa yhdessä tulee olemaan tosi mielenkiintoista katsottavaa. Schröder tuo palloa ylös niin nopeasti. LeBron jää silloin varmaan kolkille ja AD ottaa labs ja kaikkeen. Me tullaan näkemään monta eri kombinaatio näillä pelaajilla. Ja sit iso juttu. Lakersillä on vielä Kyle Kuzma, jonka piti olla se kolmas tyyppi viime kaudella. Ei ihan onnistunut siinä ja mä uskon, että se kruunu annetaan nyt Schröderille. Eli periaatteessa Kuzman voi treidaa. Ja mä oon kuullut huhu, että DeMar DeRozan voisi olla yksi pelaaja, kenet Lakers hommais. Ja tää olisi ihan täydellistä. Tää olisi mun mielestä parempi joukkue kuin KD, Kyrie ja Harden, koska tossa on kolme supertähteä yhdessä, mutta jos ne sais LeBron, AD, DeRozan, Schröder, niin olisi myös omat ne roolinsa ja erityyppisiä pelaajia noin paljon, että olisi ihan sairasta. Tää on nyt vähän liikaa huhuilua, ei tiedetä voiko DeRozan edes hommaa nyt Lakersiin. Kiinnosti vaan vähän sekoittaa pakkaa ja keskustella tostakin. Mitä mieltä te ootte? Tekeekö tää move Lakersista tulevan mestarin vai onko joku muu joukku, esim. Milwaukee tai just Brooklyn, joka on nyt niiden edellä vielä taidossa? Tässä on tämänhetkisiä moveja, mitä on käynyt. Mitä mieltä olette näistä moveista? Kertokaa ihmeessä kommenteissa, kenet te haluaisitte minne, mihin Russin pitäisi mennä, mikä teidän jengin pitäisi hommaa ja mitä Chicago Bullsin pitäisi tehdä, niin keskustellaan siitä tuolla alhaalla kommenteissa. Tässä vaiheessa mun puolesta kiitos tosi paljon, että katsoitte tämän videon. Muista ihmeessä käydä katsoa mun kanavaa muutenkin, siellä on paljon kaikkea NBA, korisliiga ja muutkin korisjuttuu. Muista myös tilata tää kanava, siitä on mulle tosi paljon apua, eli kiitos huolella siitä. Ja tässä vaiheessa mun puolesta hyvää päivänjatkoa, tsekataan taas ensi videossa. Moro!